Joo, no niin, morjesta vaan. Se on marraskuun 3. päivä. Mulla on täällä golfkentällä taas pelaamassa. Paavo löi vesi esteeseen ja sai rankkarin. Mulla meni aika hyvin tuonne, aika lähelle. Tuossa on yksi... No aika rennakkaan meidän pallot. Tuo on minun harjoituspallo. Eikö tuo on? Tuossa sun pallo. Tuolla on 20 muotoa. Tää on se minun harjoituspallo. Juu, ei täällä tungosta ole. Hyvä keli. Aamulla satoa vettä, niin perkele, mutta se päiväksi pouvittu. Mitä? Kaksi rumaa sanaa peräkkäin. Niinhän se on, joo. Tuossa on mun pallo. No niin, täytyy tästä lyhyä. Tuonne lipulle. Tää on viitosväylä. Lähestymislyönti. Raimo lyö putterilla nyt jo. Aavo sai rankkari, aika hyvä tuota. On hyvä. Mulla on 4. Varo mä lyön. Joo. Aavo lyö nyt tuota. Sekin oli hyvä lyönti. Helvä ei lähellä, ettei mä nuu kuppiin. Uota. Sä et mahu siitä, niin minä lyön. Mä aukun. Mä en nyt enää ohi pistä. 5. Olkaa hyvä. Varput. Sinne meni. Nätistä meni. Joo. Sitten pyrki vielä ohi menemään, mutta ei se mennä. Hyvä, te mennä. Niin oli. Se oli par. Par kolmonen. Niin. Tää on par kolmonen. Niin. Tää on par kolmonen just. Kolme. Oli. No ei tässä sen kummempaa, niin. Täytyy minun tuosta lyödä. Ei muuta kuin tervepä vuonna.